Morjesta ja tervetuloa takaisin tahkuumisten pariin Dextan kanssa. Ja nyt ollaan tultu tänne, missä mä ajattelin tutustua. Oliko tämän nimi nyt Derek McReary? Hän on jossain tuolla puistossa. Mutta sen verran, ennen kuin mennään ottaa tehtävän vastaan, niin viime kertaan tein stunttihypyt loppuun, joten nyt sekin on suoritettu. Joten 100% suoritus lähenee koko ajan. Mutta joo, mennäpä settimään, missä tämä kaveri täällä puistossa on. I told you I'm not gonna go. I'm your brother. I'm supposed to take care of my family. Hey! I'm beyond being taken care of now. Hey! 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 Your brother said you needed a hand. Looks like you need more than that. Yeah. Yeah. Cool. Oh. Hey! Ah! Wake up, you fucking junkie! I'm awake. I was just wishing you'd leave. Hey! Hey! Sit down. That's pretty good gear. I'm pretty high. Good for you. Okay. Don't get sanctimonious on me. Okay. Why do you do this to yourself? Because it feels nice. Because it feels better to be high than not. Does it stop you thinking? It stops you caring. Which is even better. So, what do you care about? I care about getting people back who claimed I was a grass. People who used that to steal shit off me. Maybe that's what your brother was talking about. When they said you needed help taking care of all the business. Sure. I mean, I ain't a saint. I ain't a man of principle. I messed up. But I tried. I made a mistake. But I admitted it. We all make mistakes. Exactly! And this guy is still threatening to kill me and my family! What's his name? Bucky Sligo. Bucky Sligo. I heard he was living in Alderney. Can you get access to police computer? Sure. Find the fuck. Shut him and his pals up. Okay. Bucky Sligo. Ei muuta kuin etsimä poliisiauto, joka kyllä, muistin oikein, on tässä ihan vieressä sattumalta. Ei muuta kuin vaan, kukaan ei onneksi edes huomaa mitään. Ja sitten search police record by name. Mä en osaa edelleen eikä kirjoittaa sen, mä näen. Katsotaas. Kato, osasin perkele. Perkele. Enter. Tässä löyvät sen. No niin, sieltä löytyy. Burger Shotissa. Okei, okay, hit and run. Kaveri on etsintä kuulutettu. No niin, sit lähdetään katsoa. Kuinka pitkällä... Oho. Puhelin soi. Hey, Derek. Apparently your guy hangs out at the burger shop in Alderney. Go check it out. But make sure his boys are there. I want them all to pay. What if he's alone? Keep the police call. He'll see you and think you're taking him down. First thing Bucky will do is run back to his crew. Fucking coward! Rather everyone go down than him take them all alone. Sold me out, didn't he? I guess he did, man. I'll tell you when it's done. Okay. Eli siis nyt on suunnitelmassa saada niinku Bucky ja hänen toverinsa eliminoitua ilmeisestikin. Ja se onnistuu sitten pelästyttämällä se tällä poliisiautolla. Kaikkeen mekin ajaudutaan. Mitä me oikeastaan hyödytään tästä tehtävästä?
Tuo kaveri on meillä sillain suht tuntematon. Mitä nyt pankki ollaan ryöstetty sen kanssa jo. Niin tota. No. Autetaan nyt. On se hyvä pitää suhteita yllä. Vaikka mä en todellakaan tiedä mitä me tehdään suhteella. Jokin kaveri joka nukkuu puiston penkillä. Viinapullo kädessä. Joo, muutakin käyttää vissiin vähän kovempia huumeita. Ainakin mitä on noitten veljesten jutustelusta jäänyt mieleen mulle. No niin, täällä me ollaan. Lähtikö karkuun saman tien? Fuck! No niin. Sitten vaan seuraillaan sitä. Mut on ehkä vähän huono asetelma sen kannalta, että... Shit, Bucky. It's the cops. Go to your buddies. Huono asetelma sen kannalta, että mulla ei oo armoria yhtään. Mä luulen, että tästä... Tai oikeastaan... Niin, kyllä te nyt tiedätte osa ainakin teistä katsojista, että mä oon pelannut tän pelin jo läpi, joten sanotaan vaan, että mä tiedän, että tästä tulee melkoinen taisto. Mä vaan aina koitan sanoa sen tuolla tavalla, että en spoilais mitään, mutta tällä kertaa spoilasi. Olen huono juontaja, valitaan. Mutta tästä ei tullut oikein semmoista, että kuulun taka-ajon fiilistä. Täällä mennään hitaampaa kuin mummelit. Mummelit ratissani. Nyt jos joku mummeli katteli tätä mun videoa, niin pahoittelut. Se on vaan se, mitä teistä ajatellaan, kun te olette ratissa ja ajatte hitaasti. Okei siinä. Kyllä mäkin ajaisin. Tää oli tää tehtävä, okei. Itse asiassa mä muistin tän väärin. En mä halukkaan mennä mihinkään. En mä itse asiassa oo dead, mut sä oot. Edetäs vähän. Oh. Edetään tuolla taktinen. Noin. Varmistetaan, että on kuollut. Alo, kop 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 kop. Noni. You're dead, friend. You're not nowhere. Come on, you're surrounded. Get out, or I'll take care of this fucker. Niko tuli kylään. Kuka täällä puhuu? Miten te olette elossa aina? Ihmeellinen kyky noilla on niinku nousta, vaikka mä oon jo kertaalleen mielestäni aina tappanut. Katson ympärille, etteikö löytyisi armoria vähän sen jostain edes. Tai elämää. Ei täällä vaan. Mä luulin, että täällä olisi elämä, mutta se olikin vaan vihreä lamppu. Ei tuollakaan. Ammu sulla jalkoihin. Aha. Otin sitten poliisit perään. Mä pystyn tutkimaan tätä yhtään enää. No lähetä meneen vaan. Mä kerran on poliisit perässäni. Aha. Otetaan tosta toi auto. Lähdetään menee täältä. Niitä. Eikä se osunut renkaan, se osuko. Ops, sorry. My bad, totally. No niin, osuuhan se renkaan, sen tietenkin se osuu. Miksipä ei olisi osunut. Otetaan se romu tohon, otetaan toi. Tuohon on siistin näköinen auto. No niin, ja totta kai siinä oli varas hälytin sitten.
Poliisilta tulee nyt joka suunnasta. Kahden tähden vaanteet leveli. Hakkaas nyt torvi soimasta. Noni. Voisi päästä karkuunkin näitä. Täällä on vähän yksinäinen tehtävä. Olisi ollut kiva, kun olisi ollut joku kaveri mukana. Itse asiassa tuon velikootti soittaa, jonka nimen mä nyt sitten taas unohdin. Ennen kuin rupesin kuvaamaan, oli vissiin kysymässä mua johonkin aktiviteettiin mukaan, mutta tota, enpä lähtenyt. Noniin, soitaksä sille vielä? Hei! Oho! No mutta! Tää sattu sopivasti, täällä on hyypiä kadulla. Nico! Nico, my boy! Good to hear your voice. To speak to you, I mean. Derek, you okay? Bucky and these boys are dead. What? Sorry, not off for a second. Bucky dead? Good. Yeah, alive. But dead. It's all the same though, isn't it? Living, dead, good, bad, right, wrong, chalk, cheese. I'll speak to you when you're back among the living. Okei, se oli siellä vähän sekasi. Hei, tarki hyvä. Yleensä mä oon kuvannut nää sillai ilman niin sanottua varsinaista kuvausta. Mut nyt sattu olla just tässä hollella, niin käydäs kattoo. Hetkone. Vai käydäänkö sittenkään? Onks toi se sama tyyppi, mikä mä oon nähty? Kun mä en oo nyt varma, että onks mä jo näyttänyt ton tyypin jossain jaksossa. Nyt tuli viesti Reiltä. Luotaan se läpi, mä menen piiloon hetkeksi. Okei, saatiin kämppä. Tota, mun mielestä me nähtiin tuo kaveri, niin mennäs kattoo, mitä asia silloin olisi nyt meillä. Hey there, pal! Hey! Hey! Nico, the Balkan sociopath! Eddie Lowe, the animal masturbator. You and your wicked sense of humor. You're quite naughty! Quite naughty! Whatever. Quite naughty. Do you like to get spanked? Like that? Excuse me? No, nothing silly. I'm just being silly. Silly little Billy, that's me. I like it though. I like to get spanked. Fuck off. You're creeping me out. No, I don't want to make you angry, Nico. I don't want to be creepy. It's just my way. Well, your way is not cool. Not cool? You say Eddie's not cool? I don't fit in with the in crowd? Well, Mrs. Smith, Eddie's taken your star son, your prized little quarterback, and fucked him in the ass, and then tied him up, strangled him into knots. And your daughter? Your pretty little daughter, Mrs. Abrahams? Eddie's ripped out her intestines just to see if he could feel anything. And you know what? He couldn't. You should get laid or something. Oh, I just did. A little jogger down by the water. But you know what, handsome? I got a hunger tonight that can't be sated. Come here! Huh. Oh, great. Hei! No vittu! Perkele! Se oli lähellä. Saatana. Saat omasta puukostas. Pysy siellä alhaalla. Hemmetti, se oli lähellä. Jotenkin mä menin ihan paniikkiin, kun kaveri tulee puukolla, hemmetti, sohimaan. Siinä kävi vähän säkä. Mutta muistaakseni me nähtiin tuo jo jossain jaksossa, niin hänen päätöksensä oli siinä. Tota...
kyllä vielä vähän aikaa. Mutta mä en tiedä mitä mä tekisin. Me voitais käydä kattoon se uusi kämppä, mikä me saatiin. Jossain videossa toivottiin, että mä niin esittelisin niitä kämppiä. Sitten, onko se nyt tämä sitten? Ei meillä tällä saarella mun mielestä kämppää vielä ollut, niin se on mun mielestä toi. Joten ajellaan sinne ja katsotaan, millainen luukku on kyseessä. Okei, eli täältä sitten löytyis meidän uusi asunto. No, kuka ihminen? Oho, ovi lähti. Päki soittelee nyt kyllä koko ajan. Ei meillä nyt ole aikaa, Päki, sulle. Joo, tää ei ole nyt välttämättä tosiaan ihan yhtä hieno kuin meidän edeltävät asunnot. Aika rupuselta näyttää, etten sanois näin heti alkuunsa. Ovi on sen tää hieno. Tää nyt melko ahdas, vähän homeiselta näyttää, tapetti repsottaa sieltä, miten sattuu. Otetaan hetki, tää vielä ajasta käynti. Kello käynti, että tiedän kauan on kulunut. Sohvanoja tuoli, joo, tuhka kuppi, metkone. Kuka täällä on ollut? Täällähän palaa vielä tupakki. Vähän kriipi. Ruussikin soittaa. Kaikki soittelee. Ei vastaa kellekään. Keittiö on melkoinen elämää nähnyt ainakin. Siinä on veitsisetti meillä ja onks noita muroja kenties. Mikrokin jopa löytyy. Leivän paahdi. Ja meidän tosiaan olohuone. Tänne me ei varmaan päästä edes. Ruokailupöytä, siinä on vähän tuolla ja päästäänkö tänne, ei. Vaatekaappi ja sitten se, missä kaikki taika tapahtuu, eli meidän makkari on tässä. Siinäkin tapetti repsottaa. Tämä on vähän sama taso kuin se meidän ihan eka kämppä, kun me saavuttiin Liberty City. Mulla on itse asiassa jopa melkein ikävästä kämppää, kun mä katson tätä. Melkein. Mutta tällainen kämppä tällä kertaa. Ja me voitais vielä tähän loppukevennykseksi ottaa yksi hyypiö vielä lisää. Come on, mitä näet soittelee koko ajan? Päkli päkiä, koko ajan peukkuu alaspäin. Siinä meillä on tekemistä, että mä saan päkien kaveriksi, koska tässä pitää myös sitä 100% varten, niin saada kaveristaat sit ylös tarpeeksi. Ja mä oon nyt tämän kuvauskerran aikana jo pistänyt 4 kertaa päkielle luurin korvaa. Ja 4 kertaa se on peukuttanut alas, joten tekemistä riittää. Mut niin, käydään katsoa se hyypiö, johon ollaan törmätty ja mitä hänelle kuuluu. Dirty whore! Oh, come on! Excuse me, I didn't see you. Hey, how you doing? Good. Hey, you remember me? You do, huh? Yeah, you took those photos of my wife. Yeah. My late wife. Yes, I remember you. Yeah, I owe you. Jeff owes you. Jeff and you, you know, buddies, pals, yeah? We've been through some shit together, didn't we? I don't know about that. That's why I feel I can tell you things. Please, yeah. Don't. Well, you know, life hasn't always been kind. My mom, you know, she left my dad. My dad. Very fucking interesting. I need a fucking friend, man. My life is hell, all right? Oh, I got married again. Yeah. That's right. She's a nice girl. Or so I thought. Here we go. She's up there right now. She's having a drink with her ex. Yeah, she's touching his leg. She's getting all wet. You've got to calm down. I need you to kill her. What? I'll pay. You're deranged. Then screw you. Screw you. Screw you. Calm down. Don't tell me to calm down. Calm down before I give you injury. God damn you. You're just like all the rest.
police. Look, I'm bloody sorry about this, but I think I've...